trölli. No mitä? Tämä on super tylsä ja kaikki. Miten me voitais tehdä vähän nois niinku tai draamaa? No, olisiko vaikka sit jotain tehtävää? Hei, hyvä idea. Hei kaikki, ollaan totuttaa tehtävää nyt. Anne? Eikö se nyt kuulu, mitä Jekku sanoi? No en, kun mä nukuin. No me ollaan totuttaa tehtävää. Okay. Cash, totuus vai tehtävä? No vaikka tot... Ei, et ole totuutta. No selvä sitten, tehtävää. Sun pitää karata ja sun pitää avaa kaikkien reportit ja mennä syömään heinää. No okei. Cash, takasi! Cash, takasin! Nopeasti nämä portit vielä kiinni. Mitä tässä tää juttu näillä hipoilla on vikana? Okei, seuraavaksi Kaisa. Totuus vai tehtävä? No totuus. Sun pitää nimetä kaikki ratsastajat, jotka sä oot tiputtanut tai pukittanut sun selästä pois. No okei. Eeva, Milla, Ella, Elli, Siiri, Adele, Minttu ja vikana vielä Elsa. No oho, sä oot monia tyyppejä todellakin näköjään sitten tiputtanut ja pukittanut. Se ei oo paha juttu. Mä oon hyvä poni. Saadaan totuus vai tehtävä? No vaikka tehtävä. Sun pitää tossa seuraavalla tunnilla, kun sä kai meet siihen, niin kun se on estetunti, niin sun pitää kieltää tai tiputtaa se ratsastaja koko ajan, eli sä et saa mennä yhtään hyvin. Häh? En mä tolleen voi tehdä. Sehän on ihan... Ne luulet, että mä oon jotain kipeä tai jotain. Se on se tarkoitus. Voi ei, mihin mä nyt luvaudun oikeasti. Okei, tänään meillä on estetunti ja voit sitten alkaa sitten menemään alkukäyntejä ja kohta ruveta mennä alkuraveja ja sitten ruveta hyppimään, okei? Okay? Mennään Sara. Mennään Donna. Okei, nyt kun on mun vuoro, niin Jekku, totuus vai tehtävä? No meidän totuuksia vastaille, niin tehtävä. Okei, sun pitää kohta tulla tänne ja karata ja sitten pitää hyppää näitä esteitä. Easy peasy. No niin, ruvetaanpas aloittelemaan ne esteiden hyppimistä. Vaikka ekana voisi tulla Saara ja... Niin Saara, tuu hyppää toi... Tää vihreä esse tästä. Hyvä. Pidetä ensi kerralla vähän. Okei. Okay. Sit vois tulla Siiri ja Sara. Okei, okay, nyt on vaan pakko. Häh, Sara? En mä voi, suri. Tuu vaan uudestaan, Siiri. Tai mitä? En kyllä yhtään tiedä. Koita tulla vielä toi muuri. Mä en tiedä kyllä yhtään mikä Saralla on. Mä soitan eläinlääkärin tulee täällä nopeasti käymään. Tuu sen selästä pois hetkeksi, Siiri, sori. Okei. Okay. Okei, mut tunti pitää nyt lopettaa. Minkä... Sori, kun tästä tuli vähän lyhyemmin. Jatketaan vaikka huomenna. Oho. Mä kaadin koko portti. Älkää pojat sit veikö tänne naisten puolelle. Siellä vähän haisee. No niin, ja nyt mä menen. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täältä tulee? Tsaraa. Siinä voiko tulla taluttaa Tsaran tonne
autoon. Joo. Sarani ja terve. Ai joo.